mikä tää on nyt? Poliisjopo. Joo. Ja jumalauta, Antti tulee sinne. Mä sanon Sundqvisti, mikä ei jälkeen nopeesti. Peivaa toi, siihen aikaan pelattiin näitä kellonähdytä. Ja sitten lyöttiin se. Ja sitten meidän basisti rupesi siinä jotain sählää, niin Riina huusi silleen, että pidä saatana turpas kiinni. Oikeesti. Riina sanoi, että pidä pääs kiinni. Sitten lähdettiin vetämään näin. Harri Karanteeni Komppinen.